aika kostaa. Karattuaan käsistämme vankilassa, Greivitar on piileskellyt linnassaan. Se on hyvin vartioitu koottipainajainen, joka saisi kaikkien housut tutisemaan. Kauhea tai ei, sinne me mennään. Porkkanana kerron, että Greivitar, joka tähän asti oli Clawgangin salainen jäsen, on saanut Clockworkin silmät haltuunsa. Varkaiden käsikirjan mukaan silmät jähmettävät viholliset paikoilleen. Tuijottavalla katseellaan. Ei tarvitse olla ruudinkeksijä, että tajuaa, mitä hypnotisoija saa aikaan sellaisilla esineillä. Uutinen Greivitarin korruptiosta on levinnyt Interpoliin. Tapausta tutkivalle konstaapeli Niilalle myönnettiin varat palkata palkkasotilasarmeija. Näyttää siltä, että edessämme on sota, mutta pitää toimia nyt, ennen kuin tilanne vain pahenee. Mukavalta. Niin, ja välttele tankkeja. Tiedäthän, ettei sua ammuta pieniksi tahmeiksi palasiksi. Niila teki vanhasta pankista päämajan. Se on turvallinen paikka. Eikä häntä saa ulos helposti. Greivitar lähetti veneitä pitämään Niilan armeijaa silmällä. Niiltä voisi liftata kyydin. Greivitar on varustautunut sotaan. Tyypillistä. Tuolla ilmalaivalla Greivitar pakeni vankilasta. Ehkä me voidaan käyttää sitä hyväksemme kaikkien näiden tornien seassa. Okei, Sly. Suuntaa kuntoutustorniin. Mä luulen, että Clockworkin silmät ovat siellä. Ovi on lukossa sisältä päin. Yritä etsiä tie tornin ikkunalle. Bentley, täällä on muutakin kuin Clockworkin silmät. Miksi sinä teet tämän, Niila? Minut lavastettiin! Olen rehellinen! Tietenkin olet. Luin psykologisen profiilisi. Tiedän, että olet rehellinen. Miksi sitten teet tämän minulle? Koska olet rehellinen. Katsos, jahdattuasi Sly Cooperia opit liikaa Clawgangista ja sen mausteoperaatioista. Oli vain ajan kysymys ennen kuin selvitit, että olin salainen jäsen. Joten kun Niila antoi tilaisuuden pidättää sinut, tartuin siihen. Pelkuri, olet häpeäksi Interpolille. Tuhoamisestasi tulee elämäntyöni.
Voi pelkään, että elämäsi ja elämäntyösi eivät kestä kovin pitkään. Kun kiinnitän Clockworkin silmät tähän laitteeseen, minä tulen sanelemaan sinun elämäntyösi. Minua et aivopese niin helposti. Aivan. Ei se helppoa ole. Tai kivutonta. Mutta ohjelmoin mielesi uudestaan ja sinä otat tästä syyt niskoillesi. Nyt makaa ja rentoudu. Etsi onnellinen paikkasi ja pysy siellä. Ikuisesti. En usko, että sua nähtiin. Ota pari kuvaa ja tule pois sieltä. En. Mun pitää auttaa Karmelitaa. Hän on pulassa. Et voi tehdä nyt mitään. Ota ne kuvat ja palaa turvapaikkaan. Lupaan, että me pelastetaan hänet vielä. Tuo vanha terminaali on yhteydessä tämän tornin järjestelmiin. Meidän pitää saada se päälle. Clockworkin silmät! Ne on yhdistetty tuohon ohjauspaneeliin. Ota kuva konsolista, että voin tutkia asiaa. Tuo on mielen sekoitin. En uskonut, että niitä on. Se on puoleksi tiedettä ja puoleksi mustaa magiaa. Tavalliset aseet eivät tepsi siihen. Mielenkiintoista. Tarkastaja Fox on vankina vanhassa Irontech 250:ssa. Julmaa, mutta tehokasta. Nuo ovat Greivittären varjovartioita. Sana raaka ei riitä kuvaamaan heitä. Okei, palataan turvapaikkaan ja kyhätään suunnitelma. Niilan ja Greivittären välinen sota on nostanut linnan valmiustilaan. Päästäksemme Clockworkin silmien luo, meidän pitää käyttää tilannetta hyväksi. Suunnitelmat. Murray, hiivi linnan ja sieppaa turvallisuuspäällikkö. Mulla on pari kysymystä hänelle. Sillä välin Sly ja mä ryhdytään henkisiksi. Mä livahdan linnan alle hautaholveihin ja kyhään paha karma pommin. Sen pitäisi tuhota mielen sekoitin. Sly, sä nappaat pari kummitusta ja tiputat ne Niilan päämajaan. Toivottavasti lähellä kuolemaa kokemus saa hänet hankkimaan lisää tulivoimaa. Kaikki tietävät tehtävänsä. Onnea!